niin, tervetuloa Washingtoniin. Vaimo meni taas Texasiin, niin ajattelin tulla tänne nyt kuvaamaan sitten, kun hän lähti täältä Washingtonista Ronald Reaganin lentoasemalta, niin mikäs tässä nyt? Täytyy tossa vaan käydä ruokakaupassa, että pääs vedet heittämään siellä, kun ei tiedä missä sitten pääsis täällä. En tiedä, ei täällä varmaan niin kuin jotain julkisia vessoja ole joka paikassa. Niin. Mutta joo, katsotaan mitä täältä nyt löytyy. Enpä ole juurikaan täällä koskaan ajellut. Olisiko mulla vasemmalla kaistalla? Ehkä. Joo, mennään sinne vasemmalle kaistalle, niin. Niin. Tämmönen paikka. Joo, vaimo lähti 1,5 viikkoa Texasiin ja sitten tulee ensi viikon lauantaina takaisin. Mulla on tossa pari reissua suunniteltuna. Semmoista tänä vuonna lomalla meen tekemään semmosen parin 3 päivän reissun ja sitten ensi vuonna on iso reissu tiedossa länteenpäin. Tänä vuonna ei mennä länteen, mutta hienoihin paikkoihin nyt kumminkin. Siellähän haukotteli niin, että varmasti sai ainakin 100 kärpästä tuolla autossa. Ne kyllä monttu niin auki. Semmosta, mutta joo, katsotaan tossa myöhemmin, että missä me täällä nyt käydään, jos mä löydän parkkipaikkoja tai muita. Tervetuloa videon pariin. No niin. Ei ihan vierestä saanut parkkipaikkaa, eikä täällä nyt olekaan niitä juuri tän paikan vieressä. Ei tässä nyt joudu kun reilun kilometrin suuntaansa kävelee, niin ei se haittaa. Hyötyliikuntaa. Joo, parkkipaikka oli 4,60 2 tunnista, niin ei oo paha ollenkaan. Tervetuloa Washingtoniin. Hieno muistomerkkihän se on Lincolnin. Alhaalla on tämmöiset graniittiportaat ja sitten puolesta välistä lähtee noin marmoriportaat ja taitaa olla täysin marmorista tehty muutenkin. On se hieno muistomerkki. Vähän semmonen temppelinomainen tosin. Käydään katsomassa tuota.
Ne rakastaa noita 5-kolmosia tähtiä täällä Amerikassa joka paikassa. Semmonen jäykistymä siinä nyt sitten. Ei niitä monella maalla tommosia olekaan, niin saatte nyt sitä sitten ihailla. Leikattu nurmi haisee hyvältä, mutta vähän on kuivanlaista. Onhan se kyllä melkoinen jööti. Siellähän se on sitten kaiken pahan alku ja juuri. Lentäisiköhän pressa tuolla? Näyttää vähän semmoiselta toi helikopteri. Joo. En kyllä tonne kävele. No niin, tulihan se nähtyä. Eiköhän se alkaa lähteä pois täältä. Sitten kestää joku 30 minuuttia kävellä sinne autolle. Niin tulihan näitä nyt nähtyä sitten. Otetaan tässä nyt vielä sen verran, että saadaan vaimon lentokuvia tästä. Se lentää tästä Washingtonin yli, niin pitäisi 5 minuutin sisään lähteä. Sinne menee. Ei onneksi siirretty. No niin, lähdetään meneen. In a quarter mile, turn right. OK, 4. maalin jälkeen käänny oikealle. Täältä vissiin on ihan helppo päästä ulos. Joo, mua ei huvittanut yhtään sinne kongressitalolle eikä muualle mennä. Siitä olisi ollut aikamoinen kävelymatka vielä ja 2 tunnissa ei silleen hirveämmin kerkiä kumminkaan. Taas lähtee konetta sieltä. Lähtee kyllä siihen sen verran taajaan tahtiin, että hyvä kun Suomesta lentäisi lentokoneet suoraan tänne, ettei joutuisi pelkästään New Yorkiin lentämään ja sieltä sitten tänne. Huomattavasti helpompi kavereillekin sitten lentää tän, tai mun olisi helpompi ne hakea täältä sitten DC-alta. Katsotaan nyt missä se kääntyy. State Departmentia. Ja. Tää on joku rauhankeskus tässä. Take the next right. Rauhan instituutti. Tosi komea päivä. Quarter mile. Use the right lane to merge onto I-66 West. Joo. Tosi komea päivä tänään. Nyt osuu kyllä kaikki. Sattuu ja eikä mitenkään hirveän kuuma, että on semmonen 27-28 astetta on nyt täällä ja ihan kiva. Vaimo on matkalla ja ja. Mikäs mun nyt tuleeks jatketään? In a quarter mile, use the right lane to take the Arlington Boulevard, George Washington Memorial Parkway exit. Selvä. Tehdään näin.
Ei tänne kyllä viittisi joka päivä tulla, mutta onneksi ei tarvikaan. Aika helppo, se on tässä kumminkin. No niin, hiljaa nyt. Pistetään sitä nyt hiljaiselle tuota. Sais ton mikin lähettimen, tai mikä toi nyt on, vastaanottimen pysymään jossain kivasti. No niin, ja vissi pitää hidastaa, kun eihän nää tässä. En nää tietenkään kaistaa vaihda. Jaa, se olikin menossa tonne, no ei tietenkään sitten. Semmosta. Kai siitä nyt jotain näki. Semmosen reilun kuukauden päästä niin on sitten se loma ja sitten käydään tuolla vähän eräässä hienossa paikassa tai parissakin hienossa paikassa. Semmonen parin päivän reissu, niin siitä tulee sitten elokuvaa. No, ihan miten vaan. Tämmöstähän täällä aika rehevää on. On kyllä kovasti satanutkin tänä vuonna. Oikealla, no ei varmaan näy yhtään mitään, mutta Potomac-joki menee tuossa oikealla juurikin. Joo, kohti kotiin mennään ja käydään syömässä jossain tuossa matkalla ja sitten varmaan chillailemaan kotiin. Koiran kanssa viettämään aikaa. Joo, semmosia reissuja on tiedossa ja mä oon ihan innoissani kyllä siitä tämän vuoden reissustakin, mutta se ensi vuoden reissu varsinkin, niin se on. Siitä tulee aika. Mä oon tosi innoissani siitä ja kovasti on suunnitelmia ja ikävä kyllä vaimo ei sinne lähde, koska ja ei ole nyt sitten mistään retkeilystä kyse, vaan ne ajokilometrit, mitä mulla siinä alkuun tulee, niin nehän nyt on aika rajuja semmoselle, joka ei ole tottunut autossa istumaan niin pitkiä aikoja. Elikkä mulla on siinä ensimmäiselle päivälle varattuna 800 mailia, niin ja mä sanoin 9 päivää siellä taisin Facebookissa ja siellä täällä YouTubessakin sanoa, mutta kyllä se 10 päivää menee, ja kun mä rupesin tarkemmin laskemaan, niin siinä pystyy sitten vähän enemmän jo paikan päällä olemaan, ja mä otan 3 kertaa hotellin siinä. Muina päivinä yövyn sitten autossa itse asiassa. Mä en osta mitään kärriä, jos mä yksin menen. Ei siinä ole mitään järkeä. Ja mailejahan tulee noin 4200 vissiin. Ja sitten mitä nyt päälle tulee siihen jotain pistoja, niin 3 hotelliyötä ja 6 yötä autossa sitten. Olisi kyllä kiva saada joku kaveri sinne matkaan, mutta se on semmoista, eiköhän se mene näinkin, että on sitten saadaan videoita tehtyä siitä, koska siitä tulee monta videota, ei pelkästään yksi video, se on ihan varmaa siitä reissusta. Joo, olisi ihan kiva saada joku matkaan, mä tiedän sen, että vaimokin haluaisi lähteä, mutta hän ei ole tottumaton siihen vähän sit tommoseen istumiseen ja sitten hänellä on selässä skolioosi, niin ei viitti sen kanssa pelleillä yhtään, että siitä voisi tulla semmonen kärsimysten taival sitten.
siitä reissusta. Joo. No, joku suomalainenhan voisi sinne lähteä mun kanssa mukaan, mutta onhan se aika raaka reissu tommonen 4000 mailin reissu 10 päivään. En tiedä, vitsi. Vai oliko sitten? En tiedä. Katsotaan nyt kuka sinne lähtee, vaikka lähteekö kukaan. Minä nyt lähden, mutta muita sitten. Siinä on vähän siinä Wyomingissakin niin korkean paikan semmoista, siihen pitää 1 päivä totuttautua ainakin. Mä käyn siellä vähän retkeilemässä, niin 1 päivän aikana semmoisen pienen reissun teen. Haikin. Niin. Mutta kyllähän siinä jo kerkeä, kun mä siellä ajan ja oon 2 päivää ennen sitä retkeä, niin siinä jo pitäisi ensin kumminkaan olla kuin pikkusta yli 2 kilometrin korkeudessa korkeimmillaan siinä retkellä. Niin. Mutta kumminkin sen verran korkealla, että se jo vähän tuntuu semmoselle tottumattomalle. Ja joo, jatketaan myöhemmin. No niin, kotona ollaan. Joo. Vähän on nyt hässäkkää tämän kanavan ja noiden videoiden kanssa ja No, kerron tulevaisuudessa, että mikä on homman nimi. Jotkut on jo saattanut huomata, että sieltä on kadonnut aika monta videota. Eli likipitäen kaikki. Joo. No, mä kerron tulevilla videolla, mikä siinä on homman nimi sitten. Ja. Mä lopettelen tämän videon nyt tähän ja kiitokset kaikille katsoneille ja seuraavalla videolla sitten nähdään. Ei muuta kuin morjes vaan kaikille.